Eli minä edustan siis Evlut-kirkkoa, olen diakoniatyöntekijänä Pielisensuun seurakunnan alueella ja Siniristillä toimin tällä hetkellä puheenjohtaja ja senkin takia tässä mukaan. Ja Mikan kanssa ollaan jutusteltu tässä samanmoisessa tilanteessa aikaisemminkin, eli näitä tarinani sinulle kokemusasiantuntija-iltoja on ollut aikaisemminkin. Ja osa teistä on voinut olla kuuntelemassa sitä kertaa, mutta tällä kertaa painotetaan siis tätä asunnottomuus- ja kotiajatusta. Toki tarina siellä pohjalla on hyvin samanlainen, mutta painopiste tällä tarinalla tällä kertaa on eri. Elikkä Mika tänään jakoikin Facebookissa itsekin tästä päivästä kivasti tietoa ja tässä meidän esitteessä kerrotaan nämä sinun tämmöiset voimatittelit ynnä muuta, mutta sitten myös se, että kuinka vuosia vankilassa viettäneenä ja asunnottomana eläneenä on silti mahdollisuus muuttaa elämän suuntaan. Sus on paljon positiivista pinta-alaa, mutta siellä taustalla on ollut sitä negatiivista kokemusta. Lähtisitkö kertomaan sun elämästä siitä näkökulmasta, että minkälainen koti sinulla oli lapsuudessa? Joo, moi vaan kaikille. Tunteet on vähän pinnassa, että pakko niin kuin aloittaa tällä, niin se vähän niin kuin helpottaa, että äiti haudattiin lauantaina ja olo on vähän sen mukaan, että on niin kuin aika surullinen ja tyhjä olo tässä, että mutta pitää niin kuin tämä saa tästä alta pois, että tietysti kun ruvetaan puhumaan sitten ensimmäistä kodista, niin totta kai siinä niin kuin tulee se äidin merkitys niin kuin isoksi. Ja mä muistan ensimmäisen kodin, se oli niin kuin Tampereella Viron Törmän kadulla. Ehkä muistan sitten joskus niin kuin neljävuotiaasta. Oli siellä leikitti niin kuin äitin kanssa. Ja siinä niin kuin kodissa sitten sai kokea sitä niin kuin turvallisuutta, lämpöä ja rakkautta. Rakkautta niin kuin äitin kanssa, mutta sitten siinä niin kuin jossain vaiheessa tuli niin kuin isäpuolikuvio, joka sitten oli semmoinen niin kuin alkoholistetta joille niin kuin välillä. Ja sitten sitä sai kokea sitten niin kuin semmoista turvattomuutta ja pelkkoa aina siinä sitten, kun se otti, niin se oli niin kuin semmoinen riittää haastava niin kuin ihminen. Ja niinhän se kävi niin kuin äitinkin käsiksi, että sieltä on niin kuin myös semmoisia tosi niin kuin huonoja niin kuin muistoja, mutta niin kuin pääsääntöisesti niin kuin hyviä muistoja on niin kuin sitten Tampereen niin kuin ensimmäistä niin kuin kodista, mistä niin kuin muistan silloin nuoruudessa. Mitä sitten sen jälkeen? Minkälainen koti odotti sen jälkeen, kun muistelit nyt sitä Tampereen aikaa? Mihin sinä olet siitä siirtynyt seuraavaksi tai mitä sun elämässä tapahtui, mihin sinut elämä heitti? Joo, me Tampereella asuttiin niin kuin 10-vuotiaaseen asti ja sitten muutettiin tänne Joensuun tuo Harustielle semmoiseen kaksikerroksiseen niin kuin rivitalo ja silloin meille niin kuin sitten äiti niin kuin synnytti tuon velipuoleen, meillä oli se pikku vauva oli siinä ja isäpuoli oli kanssa. Se alku oli niin kuin tosi hyvää aikaa. Silloin niin kuin harrastin paljon urheilua ja muuta. Mutta siinäkin oli taas sitten, kun se isäpuoli joi, niin sitten se aina se kotielämä meni niin kuin sekaisin ja sai niin kuin pelätä aina, mitä se tekee ja mitä se niin kuin tapahtuu. Mutta sitten se äiti niin kuin viskas sen niin kuin sitten pihalle, niin naimisiin, mutta ei se niin kuin pitkään sitten kestänyt, kun mä rupesin niin kuin hoidelemaan sitten silloin nuorena niin kuin aika
aika pahasti sitten siinä sen niin kuin muuton jälkeen, että se varmaan johtui siitä. Voi olla, että johtui siitä niin kuin muutosta toiseen paikkakuntaan ja siitä alkoi niin kuin kaikki niin kuin vaikeudet tavallaan. Olet nyt kuvannut tuota turvattomuutta aika monta kertaa, että koti on ollut ja äiti on koittanut sen luoda parhaalla tavalla sellaiseksi, että sinulla olisi ollut siellä hyvää, mutta turvattomuus oli siellä yksi iso tekijä. Sitten aloit jonkun verran urheilemaan, mutta urheilu taisi kääntyä sitten niihin vaikeimpiin aikoihin, eli pääsitkö irti siitä urheilusta silloin nuorena? No en urheilin oikeastaan niin sen koko sen nuoruuden, että sitten kun se erosi niin kuin isäpuolen kanssa ja sitten me muutettiin niin kuin Utraa äitin kanssa ja sitten Sepon kanssa kolmestaan, mutta sitten mulla alkoi se toiminta olla semmoista, että Lintsaanin koulusta varasteli eikä tullut niin kuin totellut niin kuin äitiä ollenkaan ja sitten sitten niinku soskun palavereissa niin mut laitettiin niinku silloin joulun niinku 11-vuotiaana ensimmäistä kertaa tuonne Joensuun psykiatriselle osastolle ja ne siellä niinku tutki sitä mun päätä, että lääkäreitä oli niinku kävi niinku lääkärin äiti laittanut lääkärille ja kysyi, että mikä niinku poikkaa vaivaa, kun mä sain silloin paljon niinku raivareita ihan niin kuin yhtäkkiä joten tavaroita. Ja en sitten muistanut niin kuin mitään niiden tavallaan niiden raivareiden jälkeen, kun äiti oli kysynyt, että muistatko mitä niin kuin tapahtunut. Mulla oli ollut ihan niin kuin blackoutia niissä. Sitten minä menin niin lääkärin luo ja muistan, kun tuossa äitin kanssa juteltiin vuosia sitten, niin se oli niin kuin sanonut, että lääkärit annetaan niin kuin ensimmäisenä jotain lääkkeitä. Äiti oli sanonut, että mitään lääkkeitä ei anneta ennen kuin pojan niin päätutkitaan ja sitten niin rupesi siellä psykiatrisella osastolla tutkimaan sitä, tekivät niitä EEG-käyriä laittavat sen päähän ja ne oli aina tunnin ja sitten ne teki niitä diagnooseja ja siellä laitoksessa mulla sitten se käytös niin vaan tavallaan paheni koko ajan, että en tullut toimeen niitä hoitajien kanssa ollenkaan, että sielläkin sai tosi paljon raivareita ja sitten mä siellä sain hirveästi niitä rangaistuksia aina, kun mä sain niin kuin jotain kohtauksia tai toimin väärin, niin sitten se ihan tavallaan niitä työntekijöitä kohtaan niin kuin kasvu niin kuin enemmän, vaan tuli semmoinen uumakas käytös, että mä en tee mitään, mitä näin niin kuin sanoo. Sitten 11-vuotiaasta asti niin oikeastaan olikin sitten niin kuin laitoksissa paljon sitten sieltä jouduin niin kuin vanhamman lasten kotiin ja siellä oli puolitoista vuotta ja sielläkin oli vähän samanlaista. Siellä taas niin kuin paljon urheilti, mulla oli hyvä ohjaaja silloin, se niin kuin huomasi mistä mä tykkään ja se niin kuin paljon ohjasi minua siihen urheiluun, mutta kun ei voinut tehdä sitä 24-7 sitä urheilua, että sitten niitä tuli paljon niitä vastoinkäymisiä ja raivareita ja otettiin paljon se ohjaajan kanssa niin kuin yhteenkin sitten, että siellä oli kanssa jos jonkinnäköistä tilannetta aina sitten, että raivarit sai ne kärinut mattoon ja sitten kun mä olin siinä matossa, niin sekään ei niin kuin mulle riittänyt, rupesin vaan räkimään sitä naamaa ja sitten se räki minua takaisin. Sitten se niin kuin jatkuu se toiminta niin pitkään, niin mä tajusin niin kuin luovuttaa sitten, että tässä niin kuin jää niin kuin kakkoseksi, että oli se käyttäytyminen oli semmoista niin kuin uhmakasta ja semmoista niin kuin väkivaltaista. Se niin kuin tavaroiden hajauttaminen oli mulle semmoinen niin kuin juttu jotenkin, että ihan mitä vaan sain niin kuin laitettua rikki, niin sitten tuli semmoinen niin kuin helpottunut olo niin kuin sisällä. Haluatko kysyä kysymyksiä vai jatkanko tästä? Joo, no mutta voisin kysyä tuosta lastenkodista kotiin, että kun painotetaan nyt tätä kotisanaa tässä, että psykiatriselta osastolta laitoksiin ja lastenkotiin, että saitko diagnoosin
auttoiko se jollain lailla ja ketä se auttoi ja miltä se lastenkoti tuntui kotina, paitsi että rajoit jatkuu ja tavarat hajosi ja sut pistettiin tonttiin ja jotain ymmärsit sinne tonttiin laitoyhteydessä. Niin, minkälaisen, ei se nyt kotina tietysti mikään niin kodinomainen tavallaan on, kun siellä asut niin kuin isossa porukassa ja tavallaan tuntemattomien ihmisten kanssa ja sut on niin kuin viety omasta kodista pois, niin kyllä mä niin kuin koin semmoisen niin kuin hylkäämisen kokemuksena sen sitten. Ja sitten olin niin kuin pitkään tavallaan siitäkin niin kuin sitten syytin niin kuin sitten äitiä tai syyllistin siitä, että mä joudun niin kuin laitoksiin, vaikka ei se äitin mikä ollut, että se ei niin pystynyt vaan tulleen toimeen mun kanssa. Siellä oli joitain hyviä asioita lastenkodissa, mutta oli myös paljon sitä huonoa. Mut erotettiin koulusta silloin niin kuin oikeastaan ensimmäisellä, kun alkoi syksyllä koulu, niin mut laitettiin sitten. Mä käyttäydyin niin huonosti sen opettajan mielestä, että se niin kuin laittoi mut, että sä et tuu enää niin kuin tänä vuonna koulua, että sä opiskelet siellä lastenkodissa sen niin kuin koko loppuvuoden. Niin eihän se niin kuin ole hyvä ratkaisu, että niin kuin pitäisi jossain niin kuin huoneessa yrittää tehdä läksyjä, niin kyllä siitä niin kuin aiheutui kanssa niin kuin paljon ongelmia, että ehkä siihen aikaan ei osattu niin kuin kohdata. Tämä koin jotenkin, että niin kuin ne rangaistukset ei ollut se hyvä vaihtoehto. Ainakaan niin jyrkät rangaistus, mitä välillä tuli, että sitä olisi pitänyt jollain muulla keinoilla sitten ehkä pyrkiä niitä selvittämään. Mutta siellä oli hyvä se, että minun sain urheilla paljon, että se oli niin kuin mulle se iso juttu siellä, että sitä sai tehdä tai sai tavallaan niin kuin purkaa sitä omaa niin kuin pahaa olonsa sitten urheilu, mitä se nyt siellä oli aina että kaikki pallopelit ja muut. Viettiin minua niin kuin sakkikerhoihin ja jäähalleihin niin kuin ihan yksityisesti se ohjaaja vei niin kuin semmoisen jokin poikien tähtipakin taas kaista. Ne oli kans niin kuin isoja juttuja nuorelle pojalle, että ne muistaa kyllä. Mutta. Mihin tie vei lastenkodista? Mitä sitten tapahtui? No lastenkodista tie vei suoraan tuonne Kuopion Alamaan psykiatrille osastolle. Siellä niin kuin tehtiin lisätutkimuksia niin kuin päätupalle. Se oli se EEG, niin kuin oli vähän niin kuin pitempi, että sulla oli vuorokaudelle päässä. Sitten sulla oli semmoinen systeemi tässä ja sun piti jokainen asia, mitä sä teet päivän aikana, merkata niin kuin siihen vihkoon. No se psykiatrinen paikka, niin sitä voi sanoa, että se oli niin kuin kaukana kodinomaisesta paikasta, että se oli semmoinen hyvin niin kuin laitoksen omainen niin kuin semmoinen betonimarska, jossa oli niin kuin betoni siinä, olisiko vanhi ollut ehkä 13-14 vuotias, mä olin silloin varmaan, olisiko mä ollut 12-13 vuotias silloin, niin siellä oli käytävällä siellä oli niin kuin putka, samanlainen mitä niin kuin normaali niin kuin putka ja sitten kun siellä taas sai niin kuin raivoreita tai ei käyttäytynyt kunnolla, niin sieltä löysi niin kuin itsensä silloin nuorena, että ne oli kanssa aika semmoisia pysäyttäviä kokemuksia, kun sut suletaan semmoiselle betonilattialle, laitetaan ne kaksi peltiovea kiinni ja siellä niin kuin vietät yös, niin se ei ole ehkä niin kuin semmoinen paras hoitomuoto sekään, että semmoiset niin kuin se vasta niin kuin lisäskin semmoista niin kuin raivoa ja semmoista uhoa ja uhmaa. Sitten siellä oli toinen rangaistuskeino, oli sitten semmoinen, että siellä oli huone siellä päädyssä. Sitten jos olet tullut niin toimeen siellä osastolla niiden kanssa, niin sä joutuu olemaan viikon siellä niin kuin ohjelmassa kahdestaan siellä niin kuin huoneessa. Että siellä oli kanssa aika radikaalinen rangaistusmuoto, että se oli kyllä aika niin kuin huono paikka. Kuulostaa
kuulostaa aika pitkältä komennukselta, kun pystyt puhumaan, että viikko siellä ja joitakin öitä sitten siellä toisessa paikassa. Mikä siihen olisi auttanut siihen tilanteeseen? Sanoit, että ne rangaistuskeinot oli huonoja. Mikä olisi voinut olla parempi? Niin, siinä on varmaan hyvä kysymys. Varmaan semmoinen lähimmäisen rakkaus, semmoista läheisyyttä ja syliä varmaan siinä niin kuin kaipannut. Siinä niin kuin raivoa ja hajottaa paikkoja menemään. Että se on sitten, kun se joutuu tuollaiseen karun paikkaan ja pois niin kuin sitä omasta kodista, niin se tuntuu taas niin kuin tosi niin kuin tuskaiselta ja niin kuin semmoista epäoikeudenmukaiselta. Mikä olisi ollut sitten sielläkin, en osaa sanoa, mutta kyllä mä niinku uskon, että semmoinen niinku läheisyys ja syliä ei olisi niin niinku rajuja rangaistuksia niistä teosta niinku pitänyt tulla. Että kyllä se semmoinen niinku just kasvattaa sitä katkeruutta. Ja että se niinku niistä opi että päinvastoin, että se niinku lähtee vaan huonompaan suuntaan. Enkä mä siellä edes ollut pitkään, että se ei ollut hirmu pitkä komennus tuon muistaakseni sillä kerrätä, että se oli niin kuin alle vuoden. No, tässä vaiheessa ollaan menossa iässä 12-13. Pystyykö sen ikäinen ihminen ajattelemaan, että mitähän se tulevaisuus tulee olemaan, jos se on siinä vaiheessa niin haastavaa? No ei kyllä pysty. En kyllä niinku ollenkaan. Mä oikein hirveästi muista, olisiko mulla ollut mitään niinku haaveita tavallaan niinku tulevaisuudelta. Muuta kuin se, että mä saisin vaan niinku urheilla. Et se olisi varmaan semmoinen haave niinku ollut niinku pienestä pitää, mutta en mäkään silloin niinku ajatellut, että mä pelaisin jossain tai olisin jotain suurta niinku isompi. No mihin sitten nämä tilanteet johti? Tuliko minkäänlaista suvantovaihetta alavan jälkeen vai jatkuuko nämä myrskyt heti samaan? No joo, meillä oli siinä se viimeinen palaveri oli ja mä niinku luulin, että mä niinku pääsen kotiin siitä ja sit se päätös olikin, että sä lähdet Muhokselle poikakotiin. Poikakoti ja se oli kyllä aika kova poikka. Mä lähdin kyllä sieltä aika kiihtyneessä mielentilassa sitä palaverista pois alkuun. Kyllä kaikki niinku lyttyyhän ja otin paikat siinä matkalla kun lähdin sieltä. Että olin hieman pettynyt siihen ratkaisuun ja Muhokselle sitten jouluisilla muusta 94 oli niinku helmikuuta kun sinne pihalle mentiin. Ja siellä sitten mä olinkin pitkän pätkän, että mä olin yli 4 vuotta, niin sitten koulukodissa siinä perhekotimetsolassa asuin sen 4 vuotta. Että sekin oli kyllä kanssa melkoinen niin kuin koettelemus, varsinkin se niin kuin alkupätkä sitten Muhoksen ajasta, että siellä oli niitä vanhempia kavereita, ketkä oli pitempään ollut siellä ja oli riskejä. Ja ne niinku otti niinku tulokkaan aika kiitettävästi vastaan, että aina niinku saunareissuille kun mentiin, niin siellä niinku tuli osumaan ja hakattiin niinku ikinä ei lyöty päähän tai mihinkään semmoiset, että niinku jäisi niinku semmoisia näkyviä jälkeä olkapäät. Jalat ja kylät oli niinku mustina ja ehkä sekään ei ollut niin paha se niinku fyysinen väkivalta, vaan sitten se tavallaan se pelko siinä, kun me asuttiin semmoisessa pienessä niinku rivitalossa, missä meitä oli siinä, kun meitä oli 7 vai 8, me asuttiin kaikki aika niinku tiiviisti, vaan se sitten tavallaan se henkinen väkivalta, kun ei niinku uskaltanut oikein mitään sanoa, kun kaikki sanomiset saattoi olla väärin tai ihan sama mitä sanoo, niin saattoi tulla sitä kuittailua ja
kiusaamista, on se sitten välillä fyysistä ja välillä sitten sitä henkistä, että sitä koko ajan niin kuin pelkäs, että mitä sattuu siinä, että se oli niin kuin kova paikka siinä niin kuin vuosi meni, ennen kuin sitten siihen tuli uusi. Sitten tavallaan mun piti vaihtaa sitä roolia sitten taas niin kuin siihen niin kuin kiusaajan rooliin. Tai sitten mä olisin jäänyt itse siihen kiusattavaksi, että se niin kuin tuntui niin kuin pahalta niin kuin sitä kaveria kohtaan, kun ties mitä se niin kuin kokee, mitä oli niin kuin itse kokenut. Että ei se tuntunut niin kuin itsestäkään hyvältä se, että joutuu niin kuin toimimaan tavallaan vastoin sun niin kuin omaa niin kuin tavallaan sitä sydäntä, mutta semmoinen joukkopaine niin kuin aiheuttaa sitten taas niin kuin toimimaan sitä omaa sisintä vastaan. Koulukoti oli, siellä oli kanssa sitten tavallaan sen jälkeen, kun päästiin yli näistä ja tuli niin kuin tavallaan tutuksen niin kuin talon kanssa, niin siellä oli kanssa paljon sitä urheilua ja siellä kanssa niin kuin siihen kyllä kanssa panostettiin paljon, mutta eihän se nyt ole mikään nuorelle 13-vuotiaalle niin mikään kovin hyvä niin kuin kasvuympäristö, että se oli siihen aikaan Pohjoismaiden suurin niin kuin koulukoti ja siellä oli 11 erilaista niin kuin perhekotia siellä ja siellä oli niin kuin yleensä niin kuin vaikeammat tapaukset, mitkä laitettiin muokselle siihen aikaan, niin se oli semmoinen niin kuin ammattikoulu sille rikollisille ajattelua, että siellä oli oikeastaan lähes tulkoon kaikki nuoret oli niin kuin päihderiippuvuutta rikollista taustaa, hyvin paljon sitä väkivaltaa ja tämmöistä. Että siinä mielessä se oli todella huono niin kuin semmoinen kasvualusta. Että aika monihan sieltä niin kuin lähti sitten aina, saattoi täyttää 18, niin saattoi joutua suoraan niin kuin sitten jatkamaan sitten vankilaan. Ja aika moni niin kuin siellä olleista tutuista niin on niin kuin joutunut kokemaan aika niin kuin väkivaltaisen lopun niin kuin elämälle ja yliannostuksia ja linnatuomioita pitkiä. Mutta on sitten meidänkin perhekodista oli niin kuin jopa niin kuin monta selvinnyt tälläkin hetkellä. Taitaa olla jopa 4 siitä on niin kuin tällä hetkellä niin kuin toipumisen tiellä, mikä on niin kuin hieno huomata, mutta on pitänyt tietysti käydä semmoinen vaikea vaihe elämässä läpi, että ennen niin kuin on päässyt sinne toipumisen tiellä, että se aika suuri prosentti sieltä koulukodista niin kuin päättyy joku päihderiippuvaisiksi tai niin kuin joutuu niin kuin vankilaan. Että. Näkyykö siellä koulukodissa päihteiden käyttöä ja tuliko sun elämää siinä vaiheessa minkälaista päihteiden suhteen kokeilua tai muuta? No joo, kyllähän siellä näkyy paljon sitä päihteiden käyttöä, että moni toi lomiltaan jotain ihmepillereitä sinne ja sitten koko koulukoti saattoi nukkua sitten siellä niin kuin koulupäivän ajat. Ja muistakin yksi oli kaveri oli niin kuin vankilasta siellä niin kuin koulussa, niin se toi niille niin kuin jätkille sieltä vankilasta sinne koulukotiin niin kuin huumeita siihen aikaan. Että siellä mä ensimmäisen kerran niin kokeilin kannabista silloin, oltiin ensimmäiset savut. Muistan se olo oli niin kuin aivan hirveä. Mulla vaan kylmä hiki valuu niin kuin naamalta ja mä niin kuin skitsoin vaan koko ajan, että mä jään kiinni tästä, että eikö tää ikinä loputtaa niin kuin tää olo. Ja tuli semmoinen niin kuin tosi semmoisessa lukossa ja tosi ei ollut mitään niin kuin aha-elämystä, että okei, tääpä on niin kuin hieno juttu päinvastoin. Että minua ei silloin niin kuin hirveästi kiinnostunut edes niin kuin huumeet siellä koulukodissa, eikä se niin kuin
päihteet, että kyllä siinä meidänkin koulukurssissa oli paljon oli niinku kovia huumeita, tiesi että on, mutta ei ne minua silloin vielä niinku tavoittanut, enkä niitä niinku silloin vielä koulukurssissa edes kokeillut. Kävitkö lomilla sinne koulukodista? No, kävin muutaman kerran, että muutaman kerran kävin kyllä ja jotkut lomat meni hyvin ja jotkut ei sitten mennyt niin hyvin, että kun ensin taas yhdellä tai viimeisellä lomilla niin sain ensimmäisen niin kuin tuomiokin sitten siellä ja en uskaltanut siitä kertoa, kun ei saanut selville, mä olin putkassa siellä Joensuussa, niin ne ei ilmoittanut sinne koulukotiin mitään. Sitten kun pääsin lomilta takaisin, niin kertoi sille rekelle mitään. Sitten tuli se oikeudenkäynti, niin sitten mä sanoin, että mun pitäisi käydä tuolla Joensuussa. Että on, tuli hölmöttö tuolla lomilla. Eihän se kovin hyvällä sitä ottanut sitten. Ja sitten yhdeltä lomilta sitten jäi niin kuin hatkaa sieltä muutamaksi viikoksi sitten niin kuin loppuajassa sitten, kun rupesi sen viinan kanssa läntäräämään siellä, niin sitten se niin kuin karkas käsistä sitten aina. Että. Ja muutaman kerran lähti sitten niin kuin hatkaa sieltä ja muistan sen kaveri sai sitten vielä silloin ajoin niin kuin poliisin pysäytymismerkkiin päin ajettiin ja otti silloin tuli korpea ja kuulustelemaan aamulla niin kuin putkaan ja sanoi, että sinun kuulustellaan murhayrityksestä. Se oli aika kova paikka silloin 16 vuotta pojalla, enkä ymmärtänyt, mistä se niin kuin puhuu, mutta se aina kun ajat siitä stop-merkistä läpi, niin se on niin kuin murhayritys. Kaveri oli silloin 6 vai 17, niin se sai sitten jopa 6 vuoden tuomioon silloin nuorella. Että tämmöisiä tapauksia siellä oli. Eli olit ilmeisesti 16-vuotiaaksi asti sitä muhoksen? 18. Okei. Okay. Elikkä sinä aikana täytit sitten niinku oppivelvollisuuden. Joo. Ja mihinkä sitten sen jälkeen? No silloin mä kävin sen koulun loppuun sinne. Mä täytin niinku 18 toukokuun 19 päivä. Ja mä jo mietin, että mä lähden silloin sieltä pois, että koulu päättyi silloin joskus 30 päivä toukokuuta. Mä ajattelin, että no ollaan nyt se, että sain nuo ravitsemustyöntekijän paperit sentään sieltä matkaan. Ja sit mä lähdin Joensuuhun, mulla on niin kuin ensimmäinen asunto oli sitten hommattu tuolta Rantakylästä verkkotieltä. Ja siinä se asuminen, niin se ei kovin hyvin tietysti lähtenyt käyntiin, koska mä olin niin hukassa sen jälkeen, kun mä lähdin niin kuin sieltä koulukodista, että olet ollut tavallaan koko nuoruudessa, olet ollut niin kuin laitoksessa, sulla on sanottu, mitä sun pitää tehdä, sinua on ohjattu ja sulla on ollut niin kuin tietty porukka siinä koko ajan ympärillä, mutta sitten kun sä lähdet siviiliin, niin sulla ei ollut niin kuin mitään, ei ollut tuttuja, oikein Joensuussa ei ollut niin kuin mitään tukea, että mitä rupesi tekemään. Ei mulla ollut mitään niin kuin suunnitelmia, kun mä lähdin sieltä koulukodista pois. Mä vaan niin kuin halusin niin kuin lähteä pois ja nyt mä niin kuin ajattelin, että nyt mä oon niin kuin vapaa, että nyt mä saan tehdä mitä vaan. Minun kohdalla se johti siihen, että mä olin niin kuin alkoholisti niin kuin oikeastaan saman tien, kun mä niin kuin pääsin niin kuin sitten sieltä pois. Et se juominen oli niin kuin joka päivä sitten ja piti niin kuin kaksin käsin juua aina itsensä niin huonoa kuntoa, että niin kuin sammuu. Ja eihän se sitten se asunto vaan kovin pitkään niin kuin pysynyt. Että meillä oli sen verran räväkkä se muutenkin se naapurusto, että sieltä ei niin kuin varoituksia ei tullut, mutta sitten mulle tuli asumistuet omalle tilille, niin sitten juotiin aina ensimmäinen päivä. Joka kerta oltiin kello 12 yöllä pankkiautomaatilla ja siitä mentiin baariin juomaan ja pelaamaan niin kuin ne rahat. Että se ei niin kuin pitkään se ensimmäinen niin kuin asunto pysynyt, että se olisi varmaan olisiko se vajaan vuoden ollut mulla. Mikä vuosi se oli, kun sä verkkotila, mikä vuosi suhkoa?
97. Eli tähän asumiseen et saanut silloin mitään tukea. Muhoksesta läksit yksi asumaan joku, että autoasunnon etsimisessä, mutta siihen asumiseen ei varsinaisesti mitään tukea, koska olit jo 18 ja siinä vaiheessa ei sitten tukea tullut. Mistä sain seuraavan asunnon vai löytyykö sitä heti helpolla? No, seuraavaan niin kuin oma asunto menikin sitten 12 vuotta, kun mulla oli seuraava niin kuin oma asunto, että se oli niin kuin 30-vuotiaana muistaakseni sain sen, että niin kuin oikeastaan sen välin mä olin niin kuin asunnoton. Välillä oli niin kuin kirjoilla joku kavereiden luona, tietysti suurin osa ajasta niin kuin oli vankilassa, mutta mä pyörin niin kuin muuten nurkissa niin kuin aina, että vankilastakaan ei niin kuin ei tullut, en saanut niin kuin asuntoa niin kuin kertaakaan, että aina niin kuin lähin tavallaan se jätessäkin olla joku nurkki sitten niin kuin pyörimään. Eli 12 vuotta nurkissa ja vankilassa. Mitä sä haluaisit kertoa tästä ajasta? Se on varmaan aika moninainen, niin kuin ollaan kuultu ja luettu. Mutta miten sä tiivistäisit sun fiiliksiä siltä ajalta, että kun tämä ikään kuin se syöksykierre siinä vahvistui ja alkoi? No hyvin sekava aika. Todella niin kuin sekava, että ei ollut niin kuin mitään muuta päämäärää, kun saada se päässä kanssa. Joka ikinen päivä, että siinä ei ollut niinku mitään, se niinku se addiktio vaan niinku valtas sen pää, että ei siinä sitä miettimistä saa seuraavan annoksen, jos sitä ei ollut, tai vaikka ei ollutkaan niin koko ajan, että vaan mistä niinku saat lisää sitä kamaa ja viinaa ja rahaa, että saat niinku sen niinku nuppis sekaisin, että samanlaista se oli niinku siihen aikaan niinku kanssa linnassa, että silloin sai aika paljon niinku päihteitä ja pillereitä sillä linnassa, että siellä pystyi kanssa olemaan niinku lähestulkoon päivittäin niinku pienessä pöhnässä, että se oli niinku se päihteet niinku valtas vaan niinku sen mieleen, ja ne niinku johdatti niinku tekemään niitä asioita, mitä silloin niinku teki, että se oli sekava aika, ja sitten niinku vankila-aika, niin se on hyvin niinku tylsää niinku yksipuolista. Tarjosko vankila sinun mielestä sinulle kotia? No joo, on se tietysti hullulta, kun se niinku kuulostaa, mutta siellä niinku välillä tuntui olevan, että oli niinku vähän niinku turvassa tavallaan, että sulla oli siellä niinku ne rajat ja säännöt ja muut, että sä siellä ei pystynyt niin paljon sekoilemaan kuin sitten siviilissä. Se meno oli niinku aivan niinku holtitonta, että niinku ei ollut mitään niinku järkeä niinku missään, mutta kai se niinku semmoisen omanlaisensa kodin tarjossa 94 niinku selli, että mut kyllä se aika niinku raakaa ja tylsä niinku on siellä olla, että mut se oli välillä niinku tavallaan sitten taas niinku helpotuskin, että siellä niinku joutui niinku olemaan, ja tavallaan se piti niinku sitten kunnossa, kun siellä oli niinku pitkiä aikoja aina sitten siellä reinas ja söi niinku itsensä kuntoon, mutta sitten kun sä menit aina siviiliin, sä olet aina niinku, vaikka sä niinku siellä mietit, että mä aloitan salit ja plää, niin aina sama, että ei se ole joko pitki Suomessa tai pullo niinku suussa, että vaikka mitä yritti niinku jotain suunnitella, mutta ei ollut mitään kykyjä mihinkään muuhun ratkaisuun sitten. Aikaisemmin sanoit, että et saanut siihen asunnon etsimiseen vankilasta tukea. Oliko näin vai keksinkö mä tämän ihan itse? Mitä tukea sieltä sitten sai niinku vapautuessaan siviiliin päästessä? No siis kyllähän käytiin siellä kaikennäköisiä kursseja, niin mutta silloin tietysti siihen aikaan niin kävin niitä päihde- ja väkivaltakursseja, niin siellä oltiin niin sekaisin, että ei niistä niin tavallaan
ollut mitään hyötyjä. Asun osaaminen vankilasta on vain yksinkertaisesti niinku, no itselle se on ollut niinku mahdotonta. Ei ole koskaan ollut niinku asuntoa siellä. Olen niinku saanut soitella ja lähettää niinku hakemuksia, mutta on se aika vaikea tässä yksityisellekin soita, että mäpä tuun täällä sukevalta katsomaan asuntoa, että saisinkohan mä sen, niinku, että se veikka todennäköisesti tulee, että et niinku saa, että se on niinku aika mahdotonta. Ja sitten kun Joensuun koneelle vielä jää niinku vuokraverkkaa silloin, niin ei niinku sieltäkään sitäkään kautta niinku saanut. Että. Olitko tuossa vaiheessa jotenkin asennoitunutkin siihen, että asuntoa ei ole eikä ehkä tule? Että mitä ajattelit sillä hetkellä aina, kun vapaudut ja pääsit? Vai oliko se vaan se pään täyttäminen sitten heti mielessä? Eli joo. Joo, kyllä, tai sit, kyllähän se oli tietysti se ensimmäisenä. Soitin jollekin, kenellä niin oli kamaa ja tiesi kuka jo ja kenen luo päässeen yöksi. Aina se piti niin selvittää sitten. Kenen nurkki sitä niin kuin pääsis niin kuin notkumaan, että niin kuin viimeiseltä semmoista pitkältä 5 vuoden tuomiota, kun lähdet niin kuin siviiliin, niin on se aika niin kuin karua, kun siinä viimeisenä viikkona mietit, mihinkä mä niin kuin tosissaan tätä mä, että mulla ei ole asuntoa, ei niin kuin mitään, niin sit vaan piti jollekin soittaa, että okei. Sitten soitin niinku kaverille, että joo, no tuu vaan tänne, että tuo kake pääsi just kuvasta siviiliin. Sitten meitä oli sitten se kaveri, kun oli niinku 2 ketkä oli just päästy niinku vankilasta pois. Niin ei se niinku kovin hyvä yhtälö aina sinne niinku siviiliin pääsylle ole, jos sä menet niinku tavallaan aina siihen samaan porukkaan. Mutta silloin mä jopa niinku rupesin niinku hakemaan sitä asuntoa ja sain niinku sen yksityiseltä puolelta silloin 30-vuotiaana sain niin kuin sen toisen asunnon, mutta sekään ei yllätys kovin pitkään niin kuin sitten kestänyt, että se mun piti maksaa joku 450 siitä niin kuin sille vuokranantajalle, mitä sosku maksoi loput. Mä sanoin edes niitä sitten hoidettu sille vuokranantajalle, ja sitten se tuli kerran niin kuin käymään siellä niin kuin sisällä, ja mulla oli siellä niin kuin no kasvit kasvamassa, niin se sanoi, että kyllähän niin tietää, että mitä tällä tapahtuu. Mutta ei se ottanut poliisille. Sitten sekin niin kuin asunto sitten meni. En mäkään siinä asunut, kun olin vuoden verran asunut siinä. No, sillä asunnottomuudella oli varmaan kova hinta sitten, kun kaverit ei luonut puuta. Ei ehkä niin kuin ilmasta ollut ikään kuin senkään. No ei se ilmasta ole, että pitää sinä sitten antaa päihteitä, ruokkaa ynnä muuta sitten se ylläpito. Ja on se niin kuin raskasta, kun sulla on niin kuin vaatteet ja kaikki tavarat, ties missä päin kaupunkia ja mietitään aina kenen luonahan ne on ja missä ne pestetään. Ja niin se on kyllä raskasta se toisten kuljuksen pyörin. Välillä ei tietysti saa olla koko aikaa samassa paikassa, pitää sitten niin kuin lähteä etsimään muuta paikkoja ja muuta kavereita sitten, kenen voisi pääsisi niin kuin majoittumaan. No, tässä vaiheessa tarinaa ollaan jo 30-vuotiaita ja se toinen asunto meni alta pois. Mitä sitten tapahtui? No, siitä tapahtui päihteitä. Päihteitähän siinä niin kuin oli koko ajan, että siinä oli. Silloin pitkältä tuomiota pääsin silloin pois, mulla se asunto oli, mulla sitten niin kuin jatkui se päihteiden käyttö niin kuin siinä koko ajan, mutta joku järki oli niin kuin tullut takaraivoon, että ei niin kuin halunnut niin kuin heti takaisin sinne vankilaan, että ehkä enää niin kuin oli, jotenkin oli vähän niin kuin rauhoittunut sitten, että kumminkin 5 vuotta on niin yhtä soittoa niin aika pitkä aika, että se tuntuu niin kuin tavallaan semmoista niin loputtomalta ajalta, että se tuomio alkaa, että pääsee tätä niin ikinä tavallaan pois. Että.
Mutta sitten kun sä oot viisi vuotta täällä siviilissä ja käytät huumeita ja juot viinaa joka päivä, niin se pohja niinku vaan tulee tavallaan niinku vastaan ja niinku syvennee sitten koko ajan. Ja sitten ehkä niinku omalla kohdalla sitten oli niinku se pari vuotta ennen niinku raitistumista sitten jäin niinku huumevelkkaan ja niinku semmoiselle kaverille, ketkä olin tuntenut niinku montakin vuotta, ja se oli niinku itselle semmoinen niinku kova pala, että oli tavallaan muuttunut semmoiseksi kaveriksi, mitä niinku itse aina ennen niinku innossa eikä niinku vihas tavallaan, niin sit kun sä muutut semmoiseksi, sä pakolet niitä velkoja, niin se pääsisällä niinku dilemma oli aika niinku paha, että tähän mitä niinku elämä johtaa, että kohta mut varmaan vie niinku johonkin montulle, ja koko ajan saa niinku tavallaan pelätä, että mitä niinku itselle kävi, ja sit oli niinku kyvytön tavallaan selvittää niitä asioita, niin se oli niinku paha, että sit sä juokset sitten vielä niitä karkkuun, niin se oli kova paikka. Sen takia ne viimeiset 2 vuotta niinku itselle oli niinku aika niinku synkkiä ja niinku raskaita sitten, kun se päihdekään ei niinku tavallaan vie sitä pelkoa ja sitä epätoivoa ja sitä tuskaa niinku pois ollenkaan, vaan samoin niinku jatkat ja koko ajan menet niinku syvemmälle ja kaivut sitä omaa niinku hautaa. Se oli niinku kyllä raskasta aikaa niinku, ja en mä niinku nähnyt sieltä mitään niinku ulos päässyt, mutta se, että niinku, et mä niinku kuulen pois, että sitä toivon niinku monenakin päivänä, että nukkus vaan pois ja lopus tää tuska ja piina niinku tästä niinku elämästä. Silloin kun sulla ei ollut asuntoa, sulla ei ollut tukena asumistukeakaan, tai siis tulona, mutta mikä sun tulo oli muuta kuin semmoinen itse hankittu? Millä varoilla sä elit? Siis Kelan rahat mulla oli silloin kun oli ammatti, niin sai Kelan rahat, ja sitten tietysti mistä nyt muuta sai rahaa varastamalla ja huumeita myymällä ja muuta, että siinä oli ne rahat. Kelalta tuli aina Sen hakemuksen muistin aina kerran kuukaudessa täyttä. Mutta olitko sinä jossain työllistämiskuvioissa? Koitettiinko sinua aktivoida työelämään? Koitettiin kyllä. Kyllä mä taisin jonkun kurssin joskus käydä, mutta ei ne kyllä kovin hyvältä silloin maistunut tietysti. Muistan aina, kun missähän jossain tietokonekurssilla on, niin aina vessassa sitten kävi aina ottamassa vähän helpotusta sitten, että jaksaa tunnit niin kuin loppuun, että mutta ei se niin kuin kiinnostanut, eikä mä niin kuin halunnut, vaan teki vaan sen takia, että se tavallaan kun ne muistaakseni lukas katkaista rahaa, niin sitten vähän skarpas. Jossain vaiheessa tuli se vankilatuomio, jonka jälkeen sitten päätit, että nyt on muuttunut asiat. Mikä siellä vankilassa vaikutti sinuun, että lopulta päätit, että ei tämä enää? No en tiedä, oliko se niin kuin se vankila, mutta se oli ehkä ne ainoa sanat, että mä en niin kuin koevapautta ja helppi, niin ne jäi niin kuin jotenkin sinne päähän ja rupesi niin kuin työstämään siinä niin kuin heti alussa, kun tehdään sitä rangaistusajan suunnitelmaa, niin rupesi sinne niin kuin sanomaan, että mä haluan niin kuin kokeilla tämmöistä niin kuin vaihtoehtoa vapautumisen suhteen, niin siitä se semmoinen niin kuin muutoksen niin kuin pieni kipinä niin kuin lähti. Linnassa rupesi olemaan selvinpäin, mutta en mä niin kuin ajatellut silleen, että pystykö mä niin kuin olemaan siviilissä selvinpäin, että ei mulla ollut niinku mitään semmosia niinku unelmia tai haaveita sitten, vaan siinä vaan niinku mentiin niinku hetki kerrallaan siellä
vankilassa. Kyllähän mä niin vankilassa mietin silloin, kun mä niitä vierotusoireita. Ja siinä alussa, niin alussa oli ja ne ajatukset oli niin kuin tosi synkät. Synkät ja semmoiset niin kuin epätoivoiset. Ja niin kuin ajattelin, että tässäkö tämä mun elämä niin kuin oli, että mitä en saanut aikaiseksi. Niin kuin, että ei nähnyt niin kuin mitään tavallaan hyvää niin kuin yhtään missään, koska niin kuin oli ollut niin huonosti mennyt se elämä niin kuin aiemmasta siitä. Niin. Nyt katkesi ajatus. Joo, eli nyt tässä vaiheessa päästiin tänne helppiin ja ainoon. Eli koevapaus koitti ja ajattelit kokeilla sitä helppiin menoa ja sitä kautta sait sitten tukea. Joo, sitä kautta. Tietysti piti vankilassa tehdä tavallaan se oma niin kuin muutosta siihen. Kun sanoin, että oli niin kuin tosi synkkä. Sitten kun pikkuhiljaa pääsi niin kuin vankilassa, meni niin kuin töihin ja huomasi, että se 7 tunnin päivä jaksossa niin kuin tehdäkin. Mutta että oho, että eikä niin kuin vituta eikä ärsytä yhtään. Että niin kuin oikeastaan nautti siitä, niin tuli semmoinen niin kuin toivon kipinä, että okei. Tästähän voi niin kuin vielä niin kuin jotain tulla ja sitten vähän niin kuin yritin muuttaa sitä ajattelua positiivisemmaksi niin kuin itse, että kun oli hyvin semmoinen, että jos vaikka kynä tippui lattialle, niin oli niin kuin ihan raivon partalla. Oli niin huono olo niin kuin itsensä kanssa eikä niin kuin tullut toimeen itsensä kanssa, että sain niin kuin todella pienistä asioista niin kuin itsensä niin kuin sen pään solmuun. Yritin sitten muuttaa vähän sitä. Yritti niin nähdä elämässä semmoisia positiivisia asioita, vaikka siellä vankilassa oli. Ja siitä se niin kuin tavallaan pikkuhiljaa auki. Ja sitten tietysti kun pääsi helppiin, niin pääsi siihen toipumiseen kiinni. Että vankila ei ole suljettu, vankila ei ole kovin semmoinen toipumiskeskeinen paikka. Ja sitten kun se on siellä ollut niin kuin vuosikymmenen, niin se ne tietää tavallaan se asenteen, mikä niinku jätkillä on sitten, niin oli itsekin niinku hiljaa tavallaan niistä omista muutosjutuista muutamalla kerran. Mutta siellä on niinku vaikea sitten taas toipua, kun kaikki puhuu vaan niistä rikoksista ja sitten kamaa vetämisestä ja muusta. Mutta joo, että helpissä lähti sitten se niinku toipuminen käyntiin ja se tuli siihen uimaharjun pihalle, niin näin vielä sitten siinä. Oli kaksi vanhaa tuttua toinen niinku käyttöajolta täällä Joensuusta ja toinen sitten vanha niinku Linnan Venkula, niin se oli niinku heti tavallaan semmoinen hyvä sysäys, että okei, nääkin on täällä niinku selvinpäin ja näki niinku tuttuja, että oli niinku tavallaan helppo mennäkin sinne. Ja tietysti kun on ollut laitoksessa melkein se 20 vuotta, niin laitoksessa on niinku tosi helppo niinku tavallaan olla. Että siellä kun kerrotaan mitä tehdään ja mihin pitää mennä, niin se on niin kuin tavallaan helppo. Ei tarvitse niin kuin sille itse hirveästi niin kuin ajatella sitten sitä, että se laitoksessa oleminen selvinpää oli niin kuin tosi helppo. Ja heti kun päästiin vertaistukiryhmiin, tykkäsin niin kuin paljon kuunnella muuten niin kuin kokemuksia siitä, miten niin kuin ne on selvinnyt. Ja oli niinku tehnyt tavallaan semmoisen, että mä niinku otan sen avun vastaan, mitä mä saan tai mitä mulle niinku ehdotetaan, niin mä teen niitä asioita sitten siellä. Ja se helpotti sitten sitä tavallaan sitä toipumistakin tosi paljon, että ei niinku vastustanut mitä sulle niinku ehdotettiin, vaan teki niitä juttuja niin siitä se niinku toipuminen niinku lähti käyntiin, että oppi niinku puhumaan ja kuuntelemaan ja pyytämään apua ja ottamaan sitä apua vastaan. Kuulostaa aikamoiselta vedenjakajalta se hetki, kun tässä nyt äsken sanoit, että tuli niitä positiivisia ajatuksia, eli ilmeisesti se Linnanreisun raitispätkä salli niiden positiivisten ajatusten ruveta uimaan sinne mielen ja päähän. Helpissä jatkui sitten se työn tekeminen, jaksoit tehdä sitä työtä ja sitten se urheilu, miten se eli tässä
tarinassa mukana, vankilassa urheilit? Joo, vankilassa urheilin aina, että siellähän on se, se on niinku se ainut paineen purkuventtiili siellä, että siellä reenattiin niin paljon ja pelattiin kun vaan oli mahdollista. Ja sitten tietysti helpissä jatku niinku reenaamisella pultinnostoon, niin tavallaan sitten jäi niinku enemmän se niinku urheilu, että yleensä on niinku pallopelejä paljon pelaamaan tilassa ja muuta. Sitten mentiin sen Kinnusen Ilka treeneihin, niin siitä se sitten lähti tavallaan, että Ilka sanoi, että tuossa olisi hyvä aihe ja vuonna mies, niin siitä se niinku sitten pikkuhiljaa lähti ja se antoi ohjelma ja ruvettiin olemaan yhteyksissä. Ja sitten tavallaan lähti niinku se niinku voimamies ura käytti. Urheilulla tietysti tosi tärkeä rooli siinä niinku toimimissa kanssa. Oliko sulla tuossa vaiheessa unelmia? Joko sä aloit uskoa unelmiin? Ei mulla kyllä hirveästi niinku ollut vielä tuossa vaiheessa muuta unelmia, että saa niinku, mulla oli niinku se tärkeä, että mä oon niinku saanut olla raittina. Se tavaraa riitti mun siihen alussa jotenkin. Tuli niinku niin hyvä olo, että ja niinku tajus jotenkin, että vitsi mitä siistiä tää on niinku selvinpäin. Ei tarvii niinku kokea sitä niinku tuskaa, mitä on niinku kokenut siellä käyttöajassa. Se kiitollisuus niinku kumpus tosi vahvasti siinä alussa. Että ei mulla ollut ihan sama niinku tavallaan mitä elämä tuo, kunhan mä vaan niinku raittiin ja reenailen ja kävin helpissä, että meni niinku tavallaan se heti kerrallaan niinku eteenpäin, että ei ollut niinku mulla mitään suuria suunnitelmia, että siinä alussa on aika sekaisin kumminkin se pää vielä, että on itse pitää ruveta tavallaan itse rakentamaan niinku ihan niinku alusta pitää kaikki itse luottaa, mutta se oma niinku persoona, minkälainen sä oot. Siinä on aika paljon siinä alkuun niinku tekemistä ja niinku on vieläkin, että minkälainen ihminen sitä niinku on. Että. Oliko kuitenkin kiusauksia tuossa vaiheessa? Ei mulla tuli, sain jossain vaiheessa helpissä, tuli se oivallus, että se napsahti, että se pakkomielistä päätöstä napsahti sieltä päästä pois. Okei, mä en ajattele niitä enää. Mä en tarvi niitä enää. On mulle niitä muutama kerran tarjottu, mutta en kyllä ole ottanut. Ja siinä alussa tietysti, kun muutti niin Kontiolahteen, niin halusi olla paljon niin semmoisessa pumpulissa, että se, että täällä Joensuussa tavallaan nyt vanhojen käyttökaverien ääressä, että niin kuin altista itse sille niille niin kuin päihteille, mikä on niin kuin, itselle oli niin kuin äärimmäisen tärkeää. Helpissä asuit oman aikasi ja sitten sen jälkeen sai tukiasunnon ilmeisesti. Helpissä oli koivupalossa, niin 3 kuukautta koivupalossa ja sitten yhden niin kuin ilmaista panttaa. Ja ihan oma asunnon sai, että siellä helpi sitten auto siinä ja takaisin niinku vuokra, että sai niinku ensimmäisen oman kodin ja oli se kyllä aika hämmentävää niinku mennä sinne kotiin ja että ei nyt se tässä vaan niinku oo ja mitähän mun nyt pitäisi niinku tehdä, että siellä niinku vaan pyörii vähän niinku ympyrää ja ei ole mitään rutiineja eikä mitään semmoista, että se oli niinku aikamoista niinku hakemista tavallaan siinä alussa, mutta onneksi mulla oli paljon tekemistä, että olin kävin helmissä kuntoutossa, siitä oli treenit ja illalla vertaistukiryhmä, niin siitä ne alkoi niinku ne rutiinit niinku pikkuhiljaa muodostua. Mikä tuossa vaiheessa oli niin sanotusti kodin ulkopuolista elämää muuta kuin helpissä käyminen ja treenit? Kaupassa käyminen.
aika vähissä se niin kuin oli se missään muualla käynyt, että ei tuntenut oikein itsensä kotoiseksi missään muussa sitten kun taas niin kuin toipuvien kanssa tai sitten niin kuin helmissä, että oli kumminkin niin hukassa ja siinä oli ihan niin kuin tarpeeksi niin kuin tavallaan sitä tekemistä. Että ne ihmiset toi sen kodin tunteen sitten siinä oman asunnon asumisen ohella. No sitten siellä Kontiolla, anteeksi, Uimaharjun puolellahan se on se Helpin tila, joo. Ja tällä hetkellä toki asustelet nyt tässä kaupungin kuppeessa. Urheileminen otti sitten enemmän ja enemmän valtaa, että ehkä huomasit, että se ravitsemusala ei sitten ollut sinua varten, vaan lähdit sitten treenaamaan enemmän ja enemmän. Haluatko kertoa siitä? No joo, olen vain esimerkiksi niin 2 vuotta olen kuntoutunut siinä keittiössä. Ja kyllä se syöminen on lähellä sydäntä. Silläkin on ihan riittävästi, kun tekee itsellään ruoat, niin siinä on jo tekemistä. Mutta joo, urheilu tuli sitten ensimmäiset kisat, oli loppuna 2017. Ja siitä se niin tavallaan sitten lähti, sitten oli Suomen vahvin kisa. Ja sitten Ile soittikin jo, että lähdetkö Hollantiin kisaamaan kesäkuussa, että se oli mun 3. kisa ja ensimmäinen ulkomaan matka elämäni aikana ja lentokoneessa, että se oli kyllä aika huikea juttu kanssa. Tietysti Hollanti maana ei ollut ehkä semmoinen, mihin mä niin kuin halusin, että siellä kumminkin se päihdekulttuuri on aika niin kuin vapaana. Sitä heti rupesi miettimään, ei helvetti, että sinne. Mutta ei siinä niin kuin ollut tietenkään mitään. Se päässä sä aina tekee ne omat niin kuin ongelmat ja rupeaa ajattelemaan. Ja se on ihan hyvä, että ajattelee, että voiko siellä olla niin kuin vaaran paikkoja ja tämmöisiä. Mutta siitä se urheilu niin kuin ura lähti niin kuin käyntiin. Aika hienossa paikassa on saanut käydä. Ja edellinen kisa oli niin kuin 50. kisassa 6 vuoden aikana, että on tullut nähty aika paljon paikkoja ja päässyt tutustumaan erilaisiin hienoihin ihmisiin. Kyllä se on semmoista pitkäjänteistä työtä, että perushomma vaan pitää jaksaa niin kuin tehdä päivästä toiseen, vuodesta toiseen. Oletko alusta asti liikkunut kisamatkoilla aina yksin vai minkälainen henkilökunta sulla on mukana siinä? Joo, onneksi ei alussa tarvinnut ihan yksin liikkua. Olisi voinut olla pikkusen hukassa. Että Makea ja Ilkan kanssahan me siellä mentään Ileen perässähän me niinku kävettiin aina, kun se on reissannut niinku koko ikänsä, niin helppo on tavallaan mennä sen perässä sitten ensimmäiset pari vuotta tasolla, ettei käynyt yksi missä niinku ulkomaan kisoissa, mutta sitten johonkin meni, en muista mikähän oli ensimmäinen ulkomaan kisa, mihin meni yksin. Kyllä sekin ihan hyvin niinku onnistui, kun siinä hiihtänyt perässä pari vuotta, niin tietää mihin suurin piirtein pitää mennä. Ja jos ei tiedä, niin sitten voi aina kysyä. Nyt kun ajattelet esimerkiksi pisintä aikaa asunnottomana, toki siinä pätkässä oli niitä vankilasta asumisen aikoja ynnä muuta. Sanoit, että silloin nuorena, mikä sinut olisi rauhoittanut, niin olisi ollut koti ja syli tai se läheinen ihminen. Sitten siellä oli pitkä pätkä niin sanottua sekoilua. Mitä ajattelet elämästä nyt tällä hetkellä? Rauhoittaako se urheilu sinut täysin vai onko vielä jotain levottomuutta? No välillä on levottomuutta ja välillä on niinku sitä rauhaa, mutta kyllä siellä urheilu saa kyllä aika hyvin niinku purettua, jos on niinku levoton tai muuta. Että kumminkin aika monta kertaa tulee viikossa käytetty salilla ja oltu niinku kroppa nytkin alkaa olemaan
aika väsynyt niin kuin valmistautuu kisoihin, niin kyllä siihen saa purettua sen kaiken ylimääräisen, että ei välillä haluaisi mitään muuta tehdä kuin reinin jälkeen ja jää karhulla ja sitten mennä kotisohvalle vaan makoilemaan ja syömään ja palautumaan. Oliko sulla opintoja tässä jossain vaiheessa menneillä? On itse asiassa vieläkin, että pikkusen on tuota vaiheessa, niin pitäisi itse asiassa varmaan tässä puolitoista kuukauden sisällä niin tehdä nuo viimeiset muutamat näytöt, joita en ole saanut aikaiseksi. Että siihen tuli semmoinen, ne ei mennyt ekalla kerralla läpi, niin se tuli semmoinen aine, okay. Eipä sitten kiinnostakaan, ja sitten semmoinen niin kuin aikaansaamattomuus ja aloitekyvyn puute vaivoi. Mikä tässä, liikuntaneuvoja. Selvä. Mikä sun unelma tällä hetkellä on tässä elämässä? En mä oikein osaa sanoa mikä mun unelma. Kyllä mä niinku tunnen, että mä oon niinku elänyt tätä unelmaa ja tässä niinku oikeastaan tämän koko niinku raitistumisen myötä niinku tuoma ajan, että tää on ollut semmoista, jota ei olisi voinut edes niinku kuvitellakaan milleen missäkään niinku ajatuksessa koskaan. Että kyllä tämä hetkinen elämä on. Joo, kiitos. Äiti on ollut niinku oikeastaan koko elämän niinku lämpimät ajat. Äiti niinku rinnalla oli niinku loppuun asti keuhkosyövä sai. Ja kyllä se oli niinku kova paikka niinku katsoa sitä, kun se elämä hiippuu niinku rakkaasta ihmisestä niinku siinä vierellä, mutta kiitollinen myös siitä, että mä pystyn olemaan siinä tukena ja niinku olemaan äidille semmoinen niinku turva siinä niinku varsinkin siinä loppuaikana, että silloin taas niinku itselle niinku suuri merkitys ja niinku just koen sen niinku tärkeäksi, että äiti on niinku nähnyt sen muutoksen siitä, että sai niinku nähdä sen, että ei tarvi niinku kokea sitä huolta ja tuskaa. Olen tässä niinku itse niinku miettinyt sitä niinku läheisen roolia tavallaan tuossa päihteiden käytössä, niin tuntuu, että se läheisen tuska on paljon suurempi kuin sitten se itse käyttäjä, että koko ajan saa niinku tavallaan pelätä siitä, mitä sille niinku tapahtuu. Mitäs osannut vielä kerran äitisi pois minun johdosta, mutta miten teillä, saitteko äitin kanssa puhuttu välit selväksi sitten tässä ennen kuin hän nukkui pois? Ja sitten jatkokysymys tähän vielä, tai toinen kysymys. Mitä ajattelit tehdä sitten isona poikana, eli sitten kun tuo urheilu-ura jossain vaiheessa päättyy, niin onko sulla sen suhteen mitä suunnitelmia? Mikä se oli se eka? Hyvä. Saitteko äidin kanssa? Kyllä. No niin, joo. Saattiin. Muistikin on hyvä, mutta lyhyt. Saattiin puhuttua, että se kanssa niinku on tosi tärkeää, että sai käytyä niinku niitä läpi. Äiti ei hirveästi halunnutkaan niitä niinku menneitä muistella, kun mä sitten muutaman kerran sanoin, että haluatko jutella niitä. Ei niistä, ne on menneet, että ollaan tässä päivässä, että tämä päivä on niinku se tärkeämpi, että nyt menee niinku hyvin, että se tuska varmaan niin lähellä sitten oli sitäkin, että ei halunnut niitä niin kuin sitten tuun tai muistella. Kyllähän niin kuin itsellä olisi se, että saisi niin kuin nuorten kanssa tehdä niin kuin jotain työtä sitten, kun niin kuin urheiluura loppuu. Onpa se sitten on niin kuin vertaisena nuorille ja urheiluun. Tavallaan semmoista niin kuin rinnalla kulkemista ja sitten siihen niin kuin sitä toimintaa mukaan, niin semmoinen olisi niin kuin, että se toiveena, että saisi tehdä niitä juttuja. Joo, morjens. Sä paljon liikut ja paljon käyt puhumassa joka paikassa ja tolleen, niin
on se lepo tietenkin tärkeä, mutta mitenkä sulla toi henkinen homma, onko sulla yläkertaa, uskotko sä sinne korkeampaa voimaa tai miten sä niinku saat se mahdotettua itsesi ja mistä saat niinku siihen energiaa. Fyysinen lepo on totta kai tärkeä, mutta totta kai henkinen, miten jaksan. Joo, on mulla niinku oma niinku toipumisusko. Usko on ja kyllä se on niinku tärkeää. Se niinku puhuminen sitten hyvistä ja huonosta asioista ja se, että hoitaa niinku itseänsä, niin se on totta kai tärkeää. Jos sä et hoida niinku sitä henkistä puolta, niin ei se kule kyllä se fyysinen puoli. Näin se vaan niinku menee, että jos siinä päässä on jotain niinku semmoista mitä ei jotain niinku synkkää tai semmoista niinku raskasta ja kyllä se niinku huomaa sen sitten heti siinä fyysisessä jaksamisessakin ja varsinkin niinku reenaamisessakin niin kyllä se varsinkin niinku äitin poismenon jälkeen niin huomaa, että se niinku ajatus hyvin paljon harhailee sillä niinku reeneissäkin. Onko sinun helppo pyytää apua sitten? Sulla on hyviä ihmisiä ympärillä, mutta se, että niinku tarvitsee esiin, niin mikä, onko niinku helppo pyytää vai onko tullut semmoisia, että pitäisi mennä helppiä vielä lepää välillä? Ei ole kuin semmoinen lepokuori. No, välillä se on helppoa ja välillä se on sitten, on se niinku välillä, totta kai se on vaikeatakin pyytää apua, että on se hyvä sinne lihapatojen ääreen, aina mennä valmis sen pöytään, mutta ei ole niinku tullut semmoisia, että olihan siellä kato intervallit silloin aikanaan, mutta jos tulisi, niin kyllä sinne varmaan niinku pääsisi, jos olisi semmoinen niinku tilanne, jos vaikka niinku oletetaan, että tulisi jotain niinku vaikka käyttää haluaa jotain vaikeuksia sen kanssa, niin kyllä mä niinku pyytäisin saman tien apua, jos tuntuu, että olisi niinku tarpeessa, että pitäisi saada vähän hoitoa. Niin kyllä. Niin kuin sun toinen koti, niin miten on joulut ja niiden kaulut? Joo, mä käynyt jouluna jouluaterialla ansia. Moro, mikä sinun mielestä piti, minkä näköinen vipu päässä piti naksahtaa, että alkoi raitiselämä tarttumaan? Elko. No, kyllä se mulla oli varmaan se sitten, se kun sitten tavallaan tajus, että ei kuulu sinne niin kuin rikollismaailmaan ja ei pystynyt hoitamaan niitä asioita ja jotenkin tuli, että ei, onko tämä sitten niin kuin minun varten, että ei musta ole niin kuin tavallaan minkään tekijä, kun sitä on luullut silloin joskus aikana, että kasvaa joku suuri rikollinen. Mutta sitten kun tavallaan tajua, että ei niin kuin kuulu siihen maailmaan, niin ehkä se oli semmoinen iso niin kuin merkitys itselle sitten. Koetko, että kaikki tämä tarvittiin, että sä sitten lähit helppiin, vai olisiko joku katkojakso ja kuntoutus voinut olla semmoinen samanlainen? Niin kuin. Ja sitten mä haluan kysyä, että mikä siinä helpissä oli se paras, joka sitten saa pysymään? En mä koskaan niin kuin siviilissäkään, niin kuin, en mä hakeutunut ikinä mihinkään katkoille, enkä niin kuin ollut valmis niin kuin menemään. Se, mun kohdalla se tarvittiin tuo koevapaus ja tuo, että se niin kuin onnistui. Ja helpissä tekee se, että siellä on, niin kuin, on se käyttökokemus niillä. Siellä on paljon niitä esimerkkejä. Sitten tietysti siellä on se urheilu, vertaistuki. Ja sitten se ennen kaikkea se tuki, mikä annetaan sitten sen jälkeen, kun sä niin lähet sieltä hoidosta, koska mun mielestä se on se niin kuin tärkeä, että silloin kun sä lähet hoidosta, niin silloin sä oot niin kuin kaikista haavoittunut millas, että
silloin sä oot niinku hukassa itses kanssa ja silloin niinku tarvii niinku eniten tukea ja sitä niinku osannut niinku tähän päivään asti, niin kyllä se on se juttu, että tuetaan sen hoidon jälkeenkin.